Hi guys, welcome back to the channel. Today I've got something a little bit different for you. I've been bouncing the idea around on the channel about doing documentaries on various bands and just to get more insight on what they actually like in real life as opposed to just listening to their music and commenting on that. Now, a lot of people told me to do the Nightwish one, which is the one where Flo has to learn the set in 48 hours. The documentary is 2 hours long. But what I'm going to do, I'm going to break it up into four parts. I'm going to do part one today, and then over the next 4 weeks, I'm going to do over the next 3 weeks, I'm going to do the other three parts all in half an hour sessions, so that you know we can break it up and you're not sat there for 2 hours trying to watch it. Before we jump into this reaction, if you do like my videos, then please hit like and subscribe. It helps me, helps the channel immensely and everything. So without further ado, I'll read this first bit out. It says, during the editing of this documentary, due to the circumstances surrounding her departure, the former vocalist insisted that she would not be seen or heard in the documentary. Now, was that Tara or Annette? Because I know Annette wasn't with them very long, from what people have told me, but I'm sure I'll find out within the documentary. But I'm excited to do this because I really want to see what the insight is into this with this band and what they're like off stage, if you like. And you know, seeing them in a natural environment, you know, it can give you a better perspective of what these artists are like. Anyway, let's start this documentary. This is the Please Learn the Set List in 48 Hours, first part one. Kauan sitten, kaukaisessa galaksissa, ammoin kuolleitten tähtien kaasu ja pöly tiivistyi jälleen kerran uudeksi auringoksi ja planeettakunnaksi. Kosmisessa mittakaavassa sangen lyhyen ajan kuluttua joukko apinoita hypähti puusta huomatakseen, että kaikki maanpäälliset oliot ovat erilaisia, myös ihminen. Homo sapiensin historia oli alkanut. Ihminen on aina yrittänyt ymmärtää maailmaa ja sen tarinoita. Tämä dokumentti ei tule kertomaan totuutta maailmasta, mutta se tulee valaisemaan matkaa rock-yhtyeen maailmankiertueesta sekä kertomaan mielikuvituksesta, joka sai aikaan ihmeellisen seikkailun. Maapallon ympäri. So a little bit of an introduction there about the Earth, how everything come together and the fact that you've got man and Homo sapiens and stuff and all the different animals, etc. A bit like the lyrics in the song, to be honest. I didn't realise it was all going to be in, I'm taking that's Finnish, I'm not sure. Is it, who's talking there? Is it Thomas or is it Marco or even the drummer? I'm not sure. Let me know. Could be empty. Not even tried. Tarina alkaa kiertueen puolivälistä Denveristä, jossa yleisö sai osakseen todistaa yhden erikoisimmista Nightwish-konserteista. Kuten sanottu, kaikki ihmiset ovat erilaisia ja heidän luonteenpiirteensä johtavat joskus erimielisyyksiin yksilöiden välille. Näin kävi Nightwishille, kun maailmankiertuetta oli takana 9 kuukautta. Yhtyeen solistin ja muiden bändiläisten välille oli syntynyt perustavanlaatuisia näkemyseroja, jotka eivät olleet enää korjattavissa. So obviously they're talking about where the split up and having arguments and stuff. And it's probably obviously it's going to tell us why they split up and what's going to happen next.
Looking forward to the rest of this to see what I didn't realize, like I say, it was all going to be reading. So let's go. Jotka eivät olleet enää korjattavissa. Mut joka tapauksessa on tää selvää, tota noin, että meillä oli niinku, sanotaan silleen, että meillä oli henkisesti aika tiukkaa tuossa välissä. Ja silti siitä selvittiin. Ja en mä nyt tiedä, voiko sanoa, selvittiinkö kunnialla, koska niinku eihän tällaiseen tilanteeseen itseensä tai ketään muutakaan halua. Kaikkiin osapuoliin katsoen en todellakaan olisi halunnut tätä kellekään. Vaikka kaikki keikat olivat sujuneet loistavasti, eteni Yhdysvaltojen kiertue synkkien pilvien varjossa, eikä bändiin tarttunut flunssa-aalto tehnyt epävarmaa oloa yhtään helpommaksi. Well, obviously, if you're all going to be full of flu and you're all going to be sick, then your temper's going to run high anyway because you're going to feel like garbage, aren't you? Tartunut flunssa-aalto tehnyt epävarmaa oloa yhtään helpommaksi. Maybe that viimeinen asia, mitä bändikiertueella haluaa tehdä, on keikan peruminen. Nyt se oli lähempänä kuin koskaan. Oltiin tilanteessa, jossa Anettelle oli sairaanhoitajan toimesta annettu ymmärtää, ettei laulaminen olisi paras flunssan hoitokeino. Näytti vahvasti siltä, ettei hän voisi nousta lavalle tuona iltana. Salin ovet oli kuitenkin jo avattu ja keikan peruminen näytti vääjäämättömältä. Se olisi ollut teko, jota aiemmin ei oltu nähty. They need a pop-up singer, don't they? A backup, because obviously, with you know, everyone's waiting to come in, and then they said I can't. Then Annette said she couldn't sing. Wow, I didn't realise it had got to something like this. And you know, like I said earlier, Nightwish don't like cancelling gigs. Jota aiemmin ei oltu nähty. Bändi ei kuitenkaan halunnut luovuttaa, vaan keksi vaihtoehdon, joka toki vaati yleisön hyväksynnän. Can you imagine the nerves on the on Marco and Thomas there, having to tell the crowd that we've no singer and we're going to have to do the whole set a different way? I bet they were shitting it really. Try, sorry, not Marco. Now listen, I've got some really potentially bad news for you all. No, just hang on. Annette has been rushed to hospital, vomiting, extreme pain, terrible fever, and the worst scenario that has been suggested to us. I'm sure you all understand what that means. However, we have came up with an alternative, and it's this. The idea is that we do the show. We invite Elise from Camelot to come and sing the songs that she knows. Nice. Oh, that's nice to hear. She comes up and does that. The rest of us do the best we can with you helping us by singing along to some of the songs. Everybody's been really excited about doing this show, and you're all here. So what we want to do is we want to put it to you by vote if you'd prefer it to go down the terribly negative route that you all know they want us to do. Just keep your arms down. If you'd like us to do the alternative, just put your arms in the air. Everybody. That was always going to happen, wasn't it? There's no one's going to go to that show and want that to be cancelled. I bet there's not one person who wants to be cancelled. Well, thank you very much. Well, in that case, it's clear what we need to do. Excellent. Alkoi armoton kilpailu aikaa vastaan. Keikan alkuun oli 55 minuuttia,
kun apun kutsutut kamelot laulajat Alissa ja Elise aloittivat kiivaan kappaleiden harjoitusta. Wow, can you imagine that? 55 minutes to rehearse a few songs. Songs can last anything between 5 and 12 minutes. I mean if it's anything to Nightwish go by, there's some of the songs like 20 minutes. That is not very, very, very good preparation for it, but I mean, knowing how professional these guys are, I reckon they pulled it off. Kutsutut kamelot laulajat Alissa ja Elise aloittivat kiivaan kappaleiden harjoituksen. Hello. Hello. How are you doing today? Hi. What about is there any chance with lyrics you could do story time? Wait, story time. Can if you play it for me? It was the night before. Went all through the world. Kauhea häsmi siinä oli. Osaa niinku downloadailee niitä tekstejä, toiset printtailee. Wow. Me käydään siellä akustisen kanssa biisiä läpi ja yksi vetää iPodilta biisiä korvaansa. God, can you imagine having to do that in 55 minutes? Wow. And it's like all the rush of printing it all and, you know, trying to just get it so that it sounds workable to the crowd. But I'm sure, I mean, the crowd will be expecting people to mess up anyway, especially with the singer not being there. So, I mean, I suppose they'd get a lot of leeway. I mean, if the normal singer was there singing and making it all rubbish, not rubbish, if the lead singer was there and not getting it right or forgetting words, then obviously you'd be like, "Whoa, what's going on here?" But when they know that someone's just stepped in, singing the songs they know and learning a couple as well, they'd be like, amazing. Kutsuin kanssa biisiä läpi ja yksi vetää iPodilta biisiä korvaansa. And the silent fire against the blue, blue sky. I don't know those. Don't have to worry about that. Wow. Vaikka totutuista kappaleista jouduttiin karsimaan osa pois, kasaan saatiin settilista, joka oli valmis esitettäväksi. Tässä on uusi settilista. Täällä mennään tänään olosuhteiden pakosta. Hyvä sit tulee. I bet she was nervous as hell going on there. With a normal band, she'd have probably been all right with knowing her own songs and stuff. But going on singing a song as big as Nightwish's songs are and not knowing them fully, you know, that'd be nerve-wracking, that. I think they've patched her up pretty well. They're doing a great job, especially, I mean, no one's bothered that she's having to read off the lyric sheet, because no one can learn a set in 55 minutes, can they, of songs that you vaguely know or maybe know or, you know, heard bits of. I think they're doing a really good job and the crowd is still loving it. I am very impressed with how this whole tour came
Vittu, että minua on ikinä pelottanut yhtä paljon kuin 2 tuntia sitten. Se todisti tänään jollain tavalla, että tämä koko karuselli, mikä pyörii, niin on enemmän kuin osiensa summa. Ja se todisti sen, että ehkä tämä on semmoinen karuselli, jonka täytyy pyöriä, tapahtuu mitä tapahtuu. The show must go on. And like I said earlier on, I bet they were scared when they was telling the crowd that. And then even when the crowd said, yeah, we want you to carry on, I bet they was like, oh shit, what are we going to do now? You've got a lot of preparation to do in an hour. Huutelee edelleen tuota jengiä. Ja se yleensä huutaa vieläkin siellä. Niin. Et ehkä se ei ole yhdestä palasesta kiinni. Olisi sitten sulisti tai kosmetisuuttia tai basisti. Kumpale tai ihan kuka tahansa. Vaikka ilta onnistui yli odotusten, oli matka seuraavaan kaupunkiin pitkä ja pimeä. Vierailevilla solisteilla ja joukkokaraokeilla voi mennä vain tiettyyn pisteeseen saakka. Kysymyksiä oli selkeästi enemmän kuin vastauksia. Mikä oli Aneten kunto? Mitä lääkäri sanoo? Perutaanko keikka? Miten fanit suhtautuvat? Vai pitäisikö turvautua taustanauhoihin? Yeah, that's it's okay patching up for one night. That's what they're saying, but they couldn't carry on that way, couldn't they? They would need and recognise singer, obviously, which is what this documentary is going to be about. Obviously, learn the set list in 48 hours. At least 48 hours is not 55 minutes. So, Salt Lake City. Anette päätti nostaa lavalle ja esiintyä. Tilanne oli kuitenkin sellainen, että jäsenten välistä tulehdusta parantaisi edes lääkäri. Lavalle kuitenkin noustiin, oli tilanne sitten mikä tahansa. Love Marco. Illan konsertti hoidettiin tyylikkäästi, mutta jäljelle oli jäänyt vain yksi vaihtoehto. Salt Lake Cityn keikka jäi Aneten viimeiseksi ajeluksi Nightwish-iltojen joukossa. Imagine telling your fans all that as well. I mean, I know these guys have been through it before when they got rid of Tara, or Tarja, or whatever, however you say her name. But obviously, to tell the fans again that your next singer's gone, I mean, it's like, where do we go now? Sometimes, I mean, obviously, with Tara being the first singer, there's people who would say, oh, no, we should never be the same, well, the original singer. And then obviously this other singer's come in, and maybe then people said, she's good, but she's not as good. Then obviously they're going to have to do it again because, you know, that's just the way bands progress. When they change, you can change a guitarist, you can change a drummer to a certain point, but when you change a singer, you change the sound. And that's what a lot of people are passionate about. So, you know, you've got to pick right when you're replacing people, haven't you? And maybe that's what, you know, I don't think they could have found a better placement than Flo. Obviously, it's not got that part in the show yet, but obviously they've reacted to quite a lot of Flo's performances, so... You know, let's go. Sanotaan nyt sillä lailla, että Elli kaikessa mahdollisessa säädössään, niin just sen verran jännittävä päivä, että ei mulla nyt yleensä tule mitään hirveitä tunneperäisiä reaktioita ja pelkotiloja tai muita tollena, mutta täytyy kyllä myöntää, että siinä vaiheessa kun rupesi viimeiset pistit olemaan niin matkalla ja tajutti, että okei, tää nyt on se suunta, mitä mennään, niin siinä vaiheessa mulla rupesi paikat vipattaa pitkäksi aikaa, kun kädet oli ihan kylmänä ja kroppa tuki sinulle.
you don't think how it's, you know, when you say like there's a singer missing and they used to perform with somebody, you don't think how it's affecting the people. All you think about as a fan is like, what are you going to do now? Are you going to get to sing? They're not thinking of the band members who's obviously, you know, like I said, his body was shaking and shivering because of the uncertainty of what's going to happen next. I can feel for Marco on that one. Kyllä sitä ihmismiehen sisällä näyttää olla herkkiäkin paikkoja ja heidän päästiin niiden äärelle. Karavaani matkasi Seattleen. Kuten lehdistötiedotteessa luki, loppukiertueen solistiksi kiinnitettiin hollantilainen Floor Jansen. Jälleen kerran aikaa ei ollut hukattavana. Jokainen tunti oli käytettävä hyväksi, ja ennen iltaa uuden laulajan oli opeteltava ulkoa 15 kappaletta. Odotukset olivat korkealla, niin bändin sisällä kuin keikkapaikan ulkopuolella. That is a lot to learn in one day. In never mind 55 minutes with people with lyric sheets. She's learning 15 songs. Nightwish's songs are not the lyrics are not like what you would say mainstream lyrics, if you like. They're very, very fantasy based, so it's a lot to learn. I think it's hard because everything feels like you're telling a story as opposed to relating to it, like fantasy stories, and I think that's a lot to learn from someone, like to do 15 songs in one day. You know, I know it says 48 hours, but that's the set list. I mean, but 15 songs in a day that's phenomenal. She must have done that non-stop. Uutinen oli levinnyt nopeasti myös paikallisten fanien tietoisuuteen. Nightwish! What do you think of Fun at the Living? Well, so far so good. What I heard from the rehearsal is amazing, so I'm very excited. I thought it sounded pretty good. Yeah, you have no idea, pal. Again, everyone's kind of worried about how it's going to sound, but the rehearsal sounded pretty good so far. Pitää nostaa lippistä kyllä 200 päivässä 2015. Absolutely. Tuolta kuulosti jo nyt. Niin. Sillä pitää tulla olla 5 kertaa päästä. Tässä aika takinnossa on. Oliko se sulla kuitenkin yllätys, että se meni noin hyvin, ettei siinä ollut oikeastaan? En mäkin tiedä mitä odottaa. Niin. En mä koskaan vielä hänen kanssaan ottaa hoitun. Samaan aikaan Lautilla niin ei tiedä yhtään, että mitä on tulossa. Mutta on erittäin positiivinen. Ja tuntuu, että yhtään sävel löytyi heti. And that's important, isn't it? To hit it off straight away, to have the chemistry on stage, to get on with the person you're going to be sharing the stage with and playing music with. Brilliant. Soundcheckin perusteella iso painolasti oli tippumassa harteilta. Pressure gone. Mutta vielä oli isoin testi edessä. Miten uusi kokoonpano toimisi yleisön edessä? I'd be shitting myself as well. Just enjoy it. Yeah, exactly. That's all. I can imagine what's going through Flo's head here, because she's going to be thinking that, you know, I've only just learnt these songs, will I mess up, will I forget lyrics? That's probably what the nerves are for, because she was in a band before Nightwish, wasn't she? God, I can only imagine what that felt like. And I do need to make an introduction here, because we got some new blood here doing the work of the... Woman, Floor Jansen. See what you did there, please, Michael. Welcome her. And while she was flying to stage, she also brought you some presents, which we are going to be giving to you now. Well, this one is a really nicely wrapped box. It will look really, really sick. Thank you.
you know, even on a recording for a documentary, this music still sounds absolutely freaking amazing. All the lyrics, but also the timing of the music, when to go on and off stage. It's been indeed a lot, but I love the music and the lyrics. Even though they're complicated, they seem to stick in my brain because I really like them too. That's what I was saying about them not being like mainstream lyrics. They, you know, they said they were complicated, but they still seem to stick in her brain because she liked them. If you enjoy something, it does tend to resonate with you. Like I say, if someone does resonate with you, it sticks. So I got a huge motivation that helps. Was there like any like thoughts, like what could be the worst nightmare that could happen? Forgetting lyrics. Yeah, that I would completely fuck up. Admire honesty, that would completely fuck up. Wow. No se oli ehkä vähän semmoista hakemista, siinä oli tiettyä uutuuden viehätystä ja jonkinnäköinen lohkare oli tipahtanut sydämeltä, mutta ehkä se toi eilinen Portlandin keikka nyt vasta vakuutti, että kyllä tästä noustaa. Että se oli niin selkeästi vielä parempi ja rennompi ja itsevarmempi. Niin kuin sanoin muutama keikka alle, niin tästä voi tulla vaikka mitä. Mutta siis homma on tosi tosi lähellä vielä. Et mulla on, huomaan, että vieläkin tosi vaikea jotenkin prosessoida, mitä tässä on tapahtunut. Miksi? Mulla on semmonen todella paha henkinen krapula päällä ja ei niinku, mulla on vähän aika vaikea vielä puhua. Se on ihan luonnollista. Well, you see, the band vibe was so stretched. Obviously it was stretched to breaking point because it did break. I mean, earlier on in the tour, it was really quite uncomfortable. You know, there were lots of you know, personal things going on. Troy sounds like he's from near me. I think it's a bit of a tinge of a Newcastle accent. And Annette's now gone, so it takes a bit of adjusting to, you know, getting used to the floor, but she's doing a fantastic job. She's definitely Northern England somewhere. She's slotted in perfectly, and it makes us all feel really a lot more secure. Rock and roll on brutaalein, rumiin, epätoivoisin ja viheliäisin ilmaisumuoto, jota olen epäonnekseni joutunut todistamaan. Näin sanoi aikanaan legendaarinen sinisilmä Frank Sinatra. Siksi lieneekin sopivaa, että palataan ajassa 10 kuukautta taaksepäin vuoden 2012 alkuun. Tarina jatkuu bändin maailmankiertueen harjoituksista, jotka oli viety tämän musiikkityylin pyhälle maalle, Hollywoodiin ja Sir-studioille.
kaksi asiaa, mitkä pitää järjissään kiertueella. Ainakin se, että muistaa joka päivä, miten valtava etuoikeus tämä homma on, mitä saa tehdä. Muistaa olla valittamatta ja muistaa olla ylpeä siitä. Ja tämä on ihan huikea seikkailu. Absolutely. To be humble and doing a job that you enjoy means you never have to work again. And because he's thankful for that, that makes you a better artist, I think, because you care what other people think of you in that place of privilege, I think. Ja toinen asia on sitten se, että muistaa sen, että homma menee sykleissä, mistä minä henkilökohtaisesti nautin yli kaiken. Eli vaikka on pitempi leki tulossa, joku 6 viikkoa pitää olla bussissa, saa olla bussissa. Minä en ehkä kykene tuntemaan sellaista niin sanottua ikävää kautta koti-ikävää. Koska me tiedän, että joka tapauksessa ihan kohta me pääsen taas kotiin. Yeah, when you're touring, it's like you're traveling, gigs, travel, hotels, and you don't have time to miss home, like what you're saying there. I can completely understand that, because I used to work away with my job a long time ago, and I was always away from home. It's not the same thing, obviously, because these are away for months sometimes. I'm on about like a few nights, but I can relate to the feeling of like traveling and then, you know, staying in a hotel, then going back to work, then going back to the hotel, then back to work, the hotel, then traveling. You know, it's a similar sort of thing, only these are doing it on a grander scale. Edellinen maailmankiertue paisui niin suureksi, että se meinasi hajottaa bändin. Nyt really? Samaa virhettä ei tehdä. Oh, right. Ihan konkreettisesti aikataulutetaan ja jaksotetaan nämä rundinpätkät vähän fiksummin. Ei tapeta ihmisiä henkisesti ja fyysisesti. Suurin muutos on nyt on se, että tällä kiertueella tullaan tekemään noin 100 keikkaa vähemmän kuin edellisellä kiertueella. Niin sinällä lähtökohtaisestikin se on jo aika paljon. Right, okay, I didn't realise that it was that sort of a scale of thingy, because he said we'll play 100 less gigs. So how many gigs were they playing in that time when they split up? Because I can imagine that can take a toll on anybody. I thought 100 gigs on its own would be enough, but 100 gigs off? Were they doing like 200-300 gigs at a time? That's crazy. Helpompi. No, ainakin sen siitä otti opiksi sitä edellisestä kiertueesta, ettei enää tehdä kahta. Yeah, don't talk for 2 years. Varsinkaan, jos on uusi solisti tulossa kyytiin mukaan, niin ei se nyt ihan ehkä viisainta ja reiluinta ollut kellekään. Mun fiilikset näistä niin kun alkavasta rundista ja näistä treeneistä on kyllä niin kun pikkuhiljaa koko ajan ollut kasvamaan päin. Että meillähän on nyt sellainen tilanne, että viimeksi ollaan kimpassa soitettu niin kun oikeasti ihmisten edessä niin vuonna 2009. Nyt on 2012. Eli kyllä tässä niin kun pikkuhiljaa alkaa olla aika ruveta toimimaan. Yeah, because if you stay away for too long, people forget you. They don't forget you, but you know, they just forget you was there, and then you come back. Oh, suddenly it's Nightwish is back. With any band, if you're away too long, people move on. Minkälainen setti sun mielestä on kyseessä? Jos katsot niinku vertailat vaikka viime kiertueeseen, niin onko esimerkiksi haastavampi soittajalla? Ihan sama huttu se on kuin aikaisemmin, mutta ehkä tällä kerralla me yritetään saada semmoinen enempi hypnoottinen maaginen show. Eli jätetään se semmoinen turhanpäiväinen höpöttely sieltä välistä pois. Yritetään säilyttää sellainen enigmaattisuus sinne läpi keikan. Annetaan musiikin puhua puolestaan ja se on se pääjuttu. Aika paljon on uusia biisejä totta kai, kun Imagine rundista on kyse ja Wishmaster siellä nyt. So obviously in this part of it he's saying like he wants to improve the shows as a show, less small talk, more like, I don't know, pyrotechnics or whatever, stuff to make the show more of a show as opposed to just them playing the music. And then he's talking about he's throwing new songs in as well, but yeah, really enjoying this documentary actually. Ja totta kai kun Imagine rundista on kyse ja Wishmaster siellä nyt on jäänyt pois. Mahdollisesti lopullisesti. Kyse on vaan siitä, että jos on kerta kaikkiaan semmoinen biisi, jota ei viiti vetää. Didn't know they didn't like Wishmaster. Ei,
koe omakseen, niin ihan tuossa nyt on vaikin pakko lopettaa. Kaikki alkoi olla valmista kiertueen aloitukseen. Vaadittava hienosääntö tehtiin perinteisen salakeikan muodossa. No, tämä eka osuus alkaa nyt ylihuomenna Key Clubilta, mistä vedetään salakeikka. Secret gig in case everything goes wrong. Tulevaa päästarttia varten, joka sitten Gibson Amphitheaterissa lauantaina tällä viikolla lähellä alkaa olla startti. Tämähän on siis salakeikka nimellä Rubber Band of Wolves. Okei. Okay. Se oli sellainen meillä ehkä noin 3 minuuttia, kun se julkaistiin. Kaikkea sitä ymmärti, mistä on kyse. Eli treenataan vähän pienemmissä ympyröissä lauantain varsinaista ensimmäistä keikkaa varten. When you're a band that's as big as Nightwish, you can't keep a secret for long, can you? Se, että me ollaan Los Angelesissa ja keikka alkaa Finlandialla, tietää, että tuolla on varmaan 100 suomalaista katsomassa, mukaan lukien ne kaikkein rakkaimmat. Niin. Me tuossa soundcheckissa jo vähän fiilistelin, että miltä se tulee tuntua, niin kyllä siinä oli jotain mystistä ilmassa. Ei pelottu. Kyllä mä nyt niinku silleen vanhalla muistilla uskoisin, että siinä vaiheessa kun päästään tosi toimiin, kyllä siellä myöskin tiedetään, että mistä ne närhemunat näytellään ja mistä se kana pissaa. When nerves turn to familiarity, you remember how to kick ass, as he said. That's, yeah, awesome. Ilta oli unohtumaton niin bändille kuin faneille. Pitkästä esiintymistauosta ei ollut tietoakaan, kun ryhmä pahtoi setin läpi Kalifornian hikisessä illassa. Näin ollen Key Clubin salakeikka sysäsi liikkeelle Imagineerun maailmankiertueen. Seuraavan päivän bändi käytti fanien tapaamiseen ja uuden albumin markkinointiin. Nightwish are my gods! When I listen to Nightwish albums, you have different emotions. Like, I see different colors, I feel different things. But Imaginarium, first time I listened to that, I just got chills down my spine, so
I was very happy with it. Sillä välin, kun muu bändi jäi hoitamaan uuden albumin promoamista, keskittyi herra Holopainen hänelle rakkaaseen ja yhtä tärkeään tekemiseensä. Aamulento Los Angelesista San Franciscoon sujui makuhermoja viritellen ja suuta napsaa. Edessä oli pitkä päivä. No niin, ollaan siis ajamassa tuonne Napan alueelle, mikä on tuossa San Franciscon kaupungin pohjoispuolella oikeastaan laakso, joka on kuuluisa nimenomaan Cabernet Sauvignon punaviineistään, ja siellä mennään nyt vähän maistelemaan vinkkuja. Joo, tänään mennään, no ensin tutustutaan tuohon Black Stallion nimiseen viinitilaan Napassa, ja tota, niin sitten mennään, katsotaan vähän ensin. So Thomas is a wine connoisseur. Right, that's the first half hour of the Nightwish Please Learn the Setlist in 48 Hours. I'm really, really intrigued to see where it goes from here, but obviously this reaction will take far too long if I do the full 2 hours. So the next part will be coming next week, and I look forward to doing that immensely because I'm really enjoying this, and I'd love just to keep pressing play, but obviously that's you know, we'll do it in four parts anyway. Really enjoying it. I think it's really insightful. I think it's really interesting to see how a band evolves and how they get rid of how they evolve from one singer to the next, and how they, you know, have to change up the shows and get people to how they work it basically when things go wrong as well. It's a really, really interesting insight into Nightwish, this, that, and you know, without doing these documentaries I would never see this side of it. So, you know, I think it's something that can be more frequent on the channel, where I do with artists documentaries to say, you know, like, just to get the insights and background onto the band. If that's something you want to see more of, then let me know in the comments and I will do other artists, etc. Anyway, if you like my videos, please like, subscribe, and support me on Patreon, Discord, or Twitter, and the links are in the description. Thanks for watching. This, I'll see you on the next one.